No moikka. Hello. Mikäs on tämän päivän fiilis? Ihan ok. Aika tämmönen normaali. Ei mitään No, oikein ihmeä. joo, meillä olisi tänään tarkoitus puhua. Sä kerroit mulle jossain vaiheessa, että sulle on sanottu, että sun ei pitäisi ehkä olla eläinten kanssa. Mm, Pitääkö paikkansa? joo, tai ainakin silleen niin kuin omana itsenään ei pitäisi. Että pitää Mm, jotenkin hillitä ja muuttaa itsensä, että semmosena sitten voisi olla joo, paremmin eläinten kanssa. aivan. Mitä sä itse ajattelet siitä? Ilmeisesti se on jollain lailla, sä oot alkanut kyseenalaistaa sitä, että voitko sä olla omana itsenäsi eläinten kanssa. Mä en yleensä ole semmoinen ihminen, joka tollaisista asioista olisi silleen niin kuin alkaisi uskomaan niihin, tai että enemmän mua yleensä ärsyttää. Mutta Mutta tuossa tapauksessa, kun itselläkin on ollut niitä ihan semmoisia haasteita eläinten kanssa liittyen noihin asioihin, niin sitten on ehkä välillä tullut sellaisia, että no, onkohan siinä oikeasti joku pointti. Mm. Ja me voitaisiin siitä tänään puhua. Mm, Lähdetään siitä liikkeelle, että minkälaisia ne on ollut ne hetket, jossa sä oot itse niin kuin ajatellut niin. Osaatko sä kertoa vähän niin kuin yleisellä tasolla, minkälaisia ne on ollut? Tai voit antaa mulle esimerkinkin. mm. No ehkä semmoiset, missä niin kuin mulla tulee joku voimakas vaikea tunne, vaikka ahdistus tai pelko ehkä enemmän. Mm. Ja, tai pelko yhdistettynä ehkä epävarmuuteen. Ja sitten yleensä se eläinkin siinä tilanteessa on jo valmiiksi ainakin ylivirittynyt tai jollain tapaa niin kuin valmis reagoimaan ja toimimaan. Ja sitten se saattaa noita mun tunteita tolleen triggeröidä, jolloin sitten tuntuu ehkä, että usein siinä tilanteessa me ruokitaan toistemme reaktioita ja tunteita se eläimen kanssa ja sitten saattaa tilanne eskaloitua tai jotenkin muuttua hankalaksi, jonka jälkeen sitten kokee ehkä syyllisyyttä tai jotain pettymystä tai epävarmuutta. Mm. Onko se enemmän se reaktio tai se sun käyttäytyminen siinä tilanteessa, mikä on se haaste, vai onko se se tunne, vai molemmat? Hmm. Ehkä molemmat. Joskus varmaan reaktio, joskus käyttäytyminen, mutta joskus ei. Että Mm. joskus se on vaan, no ehkä vähemmissä tapauksissa, niin se on vaan semmoinen riittämättömyyden tunne, joka tulee siinä. Että saattaa jopa siinä tilanteessa nykyään tulla semmoinen, että jos tässä olisi joku toinen henkilö, niin tämä ei olisi näin vaikea tämä tilanne. Josta sitten tulee semmoinen, että mä oon niinku viallinen. Niin semmoinen olo. Mm. Onko nämä yleensä sellaisia tilanteita, jossa siinä on siis muita ihmisiä läsnä myös, vai oletko sä niin kuin itseksesi sen eläimen kanssa? Enemmän ehkä jopa itsekseni, Okei. joka on siis silleen jännä, koska mulla on kyllä tapana niin kuin just maskata ihmisten seurassa, mutta mä aidosti myös pelkään joitakin asioita eläinten kanssa, vaikka mun on helpompi olla sinänsä eläinten kuin ihmisten kanssa. Ehkä. Mm. Se on monimutkainen. Niin, tämä on monimutkainen, niin, tässä on paljon, tässä on erilaisia aspekteja. Niin. No puhutaan siitä pelosta. Mitä sä pelkäät? Osaatko sä sanoa, vai tuleeko se pelko vaan tunteena tietyissä tilanteissa, että sä et, mikä sen kohde on tietyllä tavalla? Mm. Se varmasti vaihtelee. Joskus mä luulen, että mua vaan pelottaa niin semmoisen turvallisuusnäkökulman takia. Ja joskus Mutta niin kuin varmaan, itses puolesta niin, tarkoittaa, niin vaikka esimerkiksi hevosen kanssa, että niin, miten tässä mulle käy. jep. Ja Joo. sitten vaikka oman koiran kanssa sellainen pelkoajatus, että vaikka että pilaanko mä jotain, pilaanko mä tämän koiran kokemuksen tästä aiheesta tai niin kuin, hidastanko mä jotain koulutusta tai
luonko mä sille epäturvallisen ilmapiirin tai jotenkin onko se aina virittynyt, koska se on mun koira ja mä oon enemmän ylivirittynyt lähes aina. Niin. Mm, Ja sitten siitä mm, tulee ihan semmoinen seuraavaksi, että no saako mulla olla vaikka koiraa, jos mä oon aina niin kuin virittynyt, vaikka mä olisin niin kuin rauhassa, niin mun hermosto on aina vähän virittynyt. mm. Niin se on pikkasen eri niin kuin koiran kanssa kuin hevosen kanssa. Ja, Mm, no toki nyt sulla on niin kuin oma koira, mutta sulla ei ole omaa hevosta, mutta niin, sulla on ollut oma mm, hevonen. niin on. Miten kauan sulla on ollut tämmöistä ajattelua, että sä mietit No, tätä asiaa? enemmän mulla oli ehkä nuorempana sellaista, että mä oon just, että se on hyvä, että mä oon tällainen, koska mä aina jostain syystä valitsin olla niiden eläinten ympärillä, no, lähinnä hevosten, mitkä niinku oli, niistä kuvailtiin, että ne on haastavampia tai niinku tällaisia. Ne oli korkea, tällaisia virittyneitä, reaktiivisia, jotkut myös todellakin kipeitä, mutta että niinku haastavia kuitenkin käsitellä syystä tai toisesta. Niin mä olin aina sellaisten hevosten kanssa. Mä en oikein viihtynyt sellaisten, mitä taas sanottiin vaikka öö, ratsastuskoulussa esimerkiksi laiskaksi. Ja niillähän oli varmasti vaikka mitä ongelmia myös, mutta mä en jotenkin sellaisten... Jotkut hevoset myös oli vaan semmoisia matala-energisempiä hevosia. Mä en koskaan jotenkin viihtynyt niiden kanssa, kun taas nykyään kyllä viihdyn. Niin, niin, mutta sä hakeudut tavallaan sellaisten hevosten seuraan, jotka on vähän niin kuin sinä, Niin. niin kuin hermostollisesti. Mm. No miten sä koet, että niiden hevosten kanssa meni? Miten te pärjäsitte yhdessä? No kyllä sitä aina kehuttiin, että niin kuin sujuu tosi hyvin. Ja mullakin oli semmoinen kokemus, mutta jälkeenpäin ajateltuna mä en koe, että ne hevoset oli ihan niin kuin hyvinvoivia. Ja kyllä ratsastuskouluaikana voimaa opetettiin, että pitää käyttää ja tälleen, niin kyllä se nyt vaikutti. Ja, mutta kyllä myös niin kuin oli sellaisia hoitohevosia, joiden kanssa mä koin, että mulla oli ihan semmoinen niin kuin syvä yhteys ja kyllä me niin kuin, se sujui vaan hyvin, että oli rauhallisia hetkiä ja sellaista vakautta. Että ei ne tilanteet ei kärjistynyt välttämättä meillä, niin kuin mulla ja sillä hevosella niin paljon, jos kun vaikka jonkun toisen kanssa. En tiedä, ehkä mua ei silloin jännittänyt niin paljon jostain syystä. Mm, mm. Mutta onko tämä nyt niin kuin kulminoitunut tavallaan tämä haaste siihen, että sulla on se oma koira? No Onko joo, se ja se, sitten, mikä on nostanut sitä pinnalle? joo, ja sitten sen mun edesmenneen hevosen Oreon kanssa kyllä myös hyvin vahvasti, tai sen kanssa varmasti ensimmäisenä. Mm. Silloinko jo ihmiset sanoo, että te ette niin kuin sovi yhteen tai... No mulle sanottiin kyllä, että me sovittiin yhteen, mutta samalla annettiin sellaista palautetta, niin kuin, että pitäisi hillitä jotenkin itseään, tai siis silleen vaan tarkoitan sellaisia tunnereaktioita, vaikka ahdistusta tai pelkoa, että niitä ei saisi kokea. Että en mä Oreon kanssa enää, mulla oli silloin kyllä Oreon kanssa vaihtu kaikki näkökulmat ja arvot ja kaikki, että ei meillä ollut mitään tämmöisiä voimajuttuja enää mukana, mutta ne pelkotilanteet ja tällaiset, missä saattoi tulla vaikka paniikkikohtaus, niin ne oli ne, mistä sitten tuli myös palautetta muilta. Mm. Kuvaile sellainen tilanne. Tai et No, mitä siinä niin kuin tapahtuu. Kerro vaikka ensin, mitä siinä tapahtuu, siis niin kuin ihan Oreonkin kannalta, mutta sitten, niin kuin, että mitä sussa tapahtuu tai miten mm, sä reagoit. Kerro vähän. no mulla on sellaisia tilanteita, joissa ei tapahtunut edes mitään, mutta mua pelotti. Ja sitten sellaisia, missä oikeasti tapahtui. Ja sitten mullakin tuli vaikka paniikki. Mm. Ja kun Niin sulle se, tulee niin sano, paniikki, sori, että mä keskeytän. sano vaan. Jatka vaan, jos sulla on vielä jotain. Ei kun sano vaan ekana, niin kerran. Niin kun sulle tulee paniikki, niin kuvaile sitä vähän, Mm. miltä se niin kuin näyttää ulospäin. Näkeekö sen ulospäin? No ei edes välttämättä, että ainakin yksi on semmoinen, missä oltiin kävelyllä ja sitten Oreo oli tosi jännittynyt ja se oli myös ennen sen lopetusta jonkin aikaa, että muutama viikko ehkä ennen, että se oli myös kipeä.
että siinä tuli todennäköisesti myös jonkinlainen kipukohtaus, tai se oli kipeä jo siinä lenkillä heti, koska se oli tosi tosi virittynyt ja semmoinen niin kuin vaan silleen steppaili ja heilutti päätä ja pysähtyi ja kuopi. Siinä mua alkoi niin kuin jo silleen pelottaa. Ja mä muistan, että silloin, tätä mä en enää nykyään tekisi, että silloin mä en kuitenkaan ollut niin kartalla kaikesta, mutta mä muistan, että mä puhuin mun ystävälle niin kuin kaiuttimella, että se puhelu oli taskussa, niin samalla puhelu, että mä en kyllä ollut täysin läsnä, mikä varmasti myös ahisti Oreota. Mutta mä uskon, että mä tein sen myös sen takia, että mä halusin vähän niin kuin turvaa. Niin mä muistan, että sit kun mä alkoi jännittää, niin mä ehkä sanotin sitä silleen sille kaverille, mua niin kuin pelottaa ja Oreo on tämmöinen ja se alkoi hyppiä pystyyn ja sitten se oli mulla semmoinen, kun meillä oli alkuaikoina käynyt vaaratilanteita sen kanssa, kun se oli tosi hankala alussa, koska se oli niin herkkä hevonen, niin noitten pystyyn hyppimisten kanssa, niin se oli mulla semmoinen välitön niin kuin triggeri. Ja edelleenkin on, jos hevonen hyppää pystyyn, niin se aiheuttaa niin kuin suuren reaktion. Eli mä niin kuin aloin itkeä ja silleen oikeasti jo tärisi ja syke oli tosi korkea. Mä annoin sille kaiken tilan sitä narusta ja mä ehkä niin kuin enemmän, no en mä jäätynyt, mutta en mä myöskään tehnyt mitään niin kuin isoa. Enemmän ehkä jäädyin, mutta olin vaan paikallani ja itkin ja sitten se alkoi niin kuin laukata siinä ympärillä ja niin kuin hyppi joka suuntaan ja sitten mä sain jotenkin soitettua äitille. Mä lopetin sen kaverin kanssa ja sanoin, että mun on pakko soittaa äitille. Ja sitten öö, siinä puhelussa huusin, että mun on pakko päästä Oreo irti, että se on ihan villinä ja mua pelottaa. Niin sitten mä vaan päästin siitä narusta ja se lähti ihan täysillä niin kuin kotiin päin. Ja se oli semmoinen autotie tai semmoinen, niin kuin ei varsinainen, mutta maantie tai tämmöinen, mikä se on. Niin mua pelotti se ihan sikana ja mä itkin koko matka, että mitä jos jotain nyt tapahtuu. Ja niin kuin, mutta samalla mä olin helpottunut, koska se oli niin vaarallinen se tilanne, se huitoi se etujaloilla ja hyppi kaikkialle. Ja mä en mitenkään pystynyt pitämään sitä paniikissa kiinni. Niin sitten mä vaan itkin ja menin tallille. Tallin omistajalle soitin kanssa ja hän sai kyllä sitten sen turvallisesti siellä tallilla kiinni. Mutta se oli kyllä semmoinen niin kuin ehkä ääriesimerkki tämmöisestä paniikkitilanteesta. Aivan. No, kun sulla on sanottu, tai sä itsekin joskus ajattelet, että sä niinku reagoit jotenkin väärällä lailla, tai niin miten tässä tilanteessa olisi sun mielestä ollut järkevä sitten, tai mikä on niinku se, mitä sä olisit halunnut reagoida? Onko sulla joku vaihtoehtoinen? Mm. No ehkä mulla on enemmän semmoinen ajatus, että olisiko tämä eskaloitunut, jos tässä olisi ollut joku rauhallisempi ihminen alun perinkin, että Okay. joku, joka olisi ollut alun perin läsnä, rauhallisempi ja semmoinen vakaampi, eikä niin kuin toisiemme, että ei ruokittaisi toisiemme tunteita niin vahvasti Oreon kanssa, Mm. jos siinä olisi joku eri ihminen, niin Mm. mulla oli enemmän tollasta, että ehkä se tilanne ei olisi sitten tapahtunut edes. Okei, joo, eli sä koit se jotenkin, että sä aiheutit sen tilanteen suorastaan. Niin, mutta mä Niin. en koe tai kokenut syyllisyyttä siitä kuitenkaan, että mä päästin sen Mm. irti, vaikka mä olin huolissaan siitä turvallisuudesta, mutta kun se oli oikeasti semmoinen, että niin kuin siinä mä kyllä tiesin, että tässä ei ole mitään järkeä pitää sitä Mm. enää. Mm. Joo, kuulostaa siis tosi pelottavalta tilanteelta. Et Mm. en tiedä, että onko olemassa ihmistä, joka ei niin kuin jotenkin jollain lailla tulisi jotain tunnereaktio tuommoisessa Mm. tilanteessa, koska kuitenkin kun hevonen hyppii pystyyn ja kuulostaa niin kuin tosi hurjalta, että se laukkaa siinä sun ympärillä ja niin edespäin. Ja Mm. niin kuin oman turvallisuuden ja varmaan ehkä loppujen lopuksi se hevosenkin, tiedätkö, siitä loppupeleissä turvallisuuden kannalta se, että sä päästit irti, niin voi olla oli niin kuin Mm. varmasti viisas ratkaisu. Eikä tuollaisessa tilanteessa, niin kuin, siinä ei kauheasti ole sitä aikaa niin kuin ajatella, että nyt mä toimin tässä kauhean loogisesti. Mm. Ja tuommoinen reaktio, mikä sullekin tuli, niin siis meidän hermosto sitten siinä vaiheessa, kun tilanne muuttuu tosi sietämättömäksi, niin menee siis, sehän on ihan tahdosta riippumaton reaktio. Mm. Että mitä sulle niin kuin sit oikeasti, miten se hermosto siinä, että lamaannutko sä vai tuleeko sulle joku taistelureaktio päälle tai pakoreaktio, niin
niin se on niin kuin täysin tahdosta riippumatonta. Niin. Mutta mä ymmärrän kyllä siis tämän pohdinnan siitä just, että ajatteleksä sä sit niinku, että sä pohdit lähinnä sitä, että onko se sun hermosto niinku sopiva tietyllä tavalla ole hevosten kanssa. Sekö se on niinku se Joo. pohjimmainen kysymys? Niinku. No ehkä joo, koska mä usein annoin vaikka Oreon äitille tämmöisissä käsittelytilanteissa niin kuin tuolla meidän loppupuolella ennen kuin se lopetettiin, koska se alkoi olla sellaista, että mä pelkäsin jo taloutta ja se aina niin kuin alkoi sit hyppimään ja Mm. silleen. Ja äiti sai sen kyllä aina niin kuin talutettua. Ei se niin kuin muuttunut, ei se, se oli edelleen stressaantunut ja semmoinen virittynyt, mutta se ei yhtä paljon, niin kuin, koska mä silloin pelkäsin ihan kunnolla. Niin mun kanssa se saattoi eskaloitua se tilanne, mutta äitin kanssa se ei eskaloitunut. Niin no, mä tiesin kyllä, että se lopetetaan myös, niin sinänsä se oli vähän niin kuin, että ei voi enää tehdä mitään, mutta koin silti vähän sellaista syyllisyyttä. Mm. Mutta myös olin niin peloissa, että mä olin vaan helpottunutkin. Minkä ikäinen sä olit silloin? Hetkinen. Mä veikkaan, että noin 20. Joo, et nuori kuitenkin niin. Mä oon vähän huono ajantaju. Niin. No, mutta kuitenkin nuori, Niin. mun silmiin katsottuna nuori. Mm, Joo, ja tämä on aika yleinen tietyllä tavalla monille ihmisille siis se, että katsoo, kun joku toinen toimii hevosen kanssa eri lailla ja sitten tulee semmoinen vähän riittämättömyyden tunne siihen, että miksi mä en niin kuin pysty tuohon mm, tai että minkä takia mulle tulee erilainen reaktio. Ja meillä on kuitenkin jokaisella se omanlaisemme hermosto ja niin. toinen on syntynyt tämmöiseksi ja toinen tommoseksi, mutta tämäkään ei ole mikään semmoinen kiveen kirjoitettu asia, että Mm, etteikö sitä voisi niin kuin sitä omaa hermostoaan vähän auttaa niin. Jep. ja muuttaakin siis, että meillä on kuitenkin, meidän aivotkin on tosi plastiset, eli ei se niin ole, että nyt se on niin kuin näin ja se on niin kuin Mm, loppuelämän näin. mm, Et toisaalta niin kun sä kerroit, että sä oot selkeästi hakeutunut sellaisten eläinten seuraan, jolla on vähän samantyyppinen hermosto ja varmasti sä niin kuin ymmärrät niitä paremmin, niin kuin Oreostakin sä mm, sanoit, että Oreo oli tosi herkkä, niin se voi olla, että et tietyllä tavalla siinä on niin kuin ne kolikon kaksi puolta, mm. että on niin kuin ne hyvät asiat, mitkä tulee siitä, mutta sitten myös ne, mitkä sitten haastaa. Jep. Ja niin kuin munkin mielestä se oli ehdottomasti myös hyvä asia esimerkiksi siinä sen kivun tunnistamisessa, koska mä muistan vieläkin, kun no, nykyinen kumppani, mutta silloinen kaveri sanoi mulle, mä varmaan joku puoli vuotta ennen kuin se lopetettiin tai jo pidempi aika siitä, niin sanoin mun sille kaverille kaikkea, että huomaat sä, niin kuin, että se pitelee häntää tuolla eri tavalla ja niin kuin sanoin, että kaikista ihan superpienistä asioista, että, niin kuin, että tämä on, musta tuntuu, että niin kuin Oreolla on kaikki hyvin, että sillä varmasti sattuu niin kuin suolistoon. Ja sitten vaikka mun kaverilla oli samanlaiset arvot ja hän ymmärsi tosi hyvin, niin mä muistan, että hänkin oli vähän silleen, että no eikö noi ole aika silleen pieniä, että niin kuin, mistä sä tiedät, ja samoin äiti. Mutta sitten myöhemmin, kun sillä katsottiin lopetuspäivänä, niin se suolisto, ja se oli tosi, tosi, tosi tulehtunut lääkkeistä ja kaikesta huolimatta just sieltä kohdasta, mistä mä niin kuin epäilinkin. Niin mä muistan, että hän niin kuin sanoi mulle kaikkea, että miten sä niin kuin silloin jo kauan aikaa sitten aloit huomata niitä muutoksia ja jotenkin vieläkin joskus sanoo mulle tosta, niin esimerkiksi tuollaisissa tilanteissa siitä kyllä oli tosi paljon hyötyä, että oppisit Aivan. jotenkin tunnistaa asioita ja tiedostaa, tai ainakin tunnistaa paremmin. No se oma herkkyys on niin kuin siinä niin kuin tietynlainen supervoima niin kuin tuollaisessa Mm. tilanteessa. Mutta sitten siellä on se kolikon toinen puoli, että se haastaa sitten tietynlaisissa tilanteissa. Mm, Että jos sitä ajatellaan, että joku toinen voi olla sitten erilainen niissä tilanteissa, jotka haastaa sua, mutta heitä haastaa sitten niin kuin muunlaiset asiat. niin, Mm. Jo,
jos mä niin kuin, kun sä puhuit just tuosta maskaamisesta tai siitä, että Mm. et ei voi olla niin kuin oma itsensä, niin mitä se niin kuin tarkoittaa, jos me palataan siihen? Osaatko sä vähän Mm. kuvailla sitä, että minkälaista se on? No ainakin ihmisten kanssa sitä ehkä ilmenee, mutta kyllä myös eläinten. Öö, Ehkä sellaista, että mä yritän yleisesti olla vähän vähemmän. Eli Mm. yritän jotenkin hillitä omia tunnereaktioita tai tunteita, käyttäytymistä, koska musta näkyy ne tunteet tosi selvästi. Et ehkä eniten tällaista, mutta sit siitä usein seuraa myös, että sit mä tunnen olevani niinku liian vähän myös. Et jos mä olisin vaan oma itteni, niin mä olisin ehkä liikaa, tai silleen mulla on usein sen mukaan saatu palautetta. Mutta sitten kun mä maskaan, niin mä oon liian vähän, eli mä oon vähän niin kuin tylsä. Niin sitten se on tuottanut ihmisten kanssa ehkä eniten ongelmia. Ja eläinten kanssa musta tuntuu, että mä en tiedä, että mistä se johtuu, että mä niinku, että yksinäänkin jotenkin on vaikea, tai erityisesti yksinään on vaikea päästä siihen tilanteeseen, ainakin koiran kanssa, silleen jotenkin rauhakseen. Onko se maskaaminen sitä, että sä niin kuin maskaat sitä sen tunteen voimakkuutta tai sitä niin kuin reaktioa tai niitä tunteita ylipäätään, eli että sä yrität niin kuin peitellä sitä tunnetta, mikä sul on? Joo, kyllä niin kuin useimmiten. Toki sitten jossain muissa konteksteissa myös ihan silleen matkin ihmisiä automaattisesti. Sille yritän jotenkin imitoida tai jotain, että se olisi helpompi se tilanne, mutta tämmöisissä tilanteissa ja tässä kontekstissa, mistä nyt puhutaan, niin joo, se on enemmän tuollaista tunteiden maskaamista. Miltä se sitten näyttää, niin kuin jos koiran kanssa sä vaikka maskaisit, niin Mm. mitä sä niin kuin, onko sulla siitä jotain, tuleeko sulle mieleen jotain tilannetta tai jotain esimerkkiä siitä? No ainakin jos mä huomaan, että mua alkaa joku jännittää, joku Mm. tilanne, niin mä yritän silleen vaan jatkaa sitä tekemistä ja jotenkin samalla ehkä pienentää sitä tunnetta. Tai mulla tulee ajatuksia siitä, että tämä ei niinku ole hyvä, että mä tunnen tälleen. Öö, Ihan kun mä katsoisin itteni muitten silmin. Ei silleen, että mä katsoisin omiin silmin, vaan niinku muitten silleen tuomitsevalla. Mutta jos mä Mm. katsoisin omiin silmin, niin sitten mä en tuomitsisi. Vaan se olisi aika myötätuntoinen. Mutta mä automaattisesti katon niinku muitten silmin. Niin sä rupeat niin kuin tavallaan arvottaa sitä tunnetta, Niin. että nyt mua jännittää ja mua ei pitäisi jännittää, tai tämä on niin kuin väärin tämä mun jännitys, tai että Mm. sä rupeat miettimään, että mitä niin kuin ylipäätään jollain tasolla niin kuin laittaa sille jotain arvosanaa vähän niin kuin Mm. sille sun tunteelle. Mm. No silloin kun sä et maskaa, niin mitä silloin, miltä se sitten näyttää tai mitä se sitten on silloin? Mm. No, ainakin mulla tulee ne tunteet niin selvemmin, jotenkin voimakkaammin. Että jos, mitäköhän mä sanoisin esimerkiksi. Jos mua vaikka ahdistaa, niin kyllä mä puran sen aika lailla heti, niin kuin sanoin Sä aina. sanotat sitä ahdistusta. Niin. Ja se tulee myös silleen tunteella, että saatan kuulostaa vaikka ärtyneeltä tai pettyneeltä tai pelokkaalta tai itkuselta. Ja jos mä kommunikoin eläinten kanssa, niin se on silti tollasta. Että Mm, saatan vaikka koiralle sanoa sillä jotenkin tuolla äänensävyllä tai tunteella jotain, mihin se nyt sitten liittyykään. mm. Mm, Miten se koira reagoi siihen, kun sä teet niin? mm. Riippuu tilanteesta, että jos on tosi virittyneessä tilanteessa jo valmiiksi, että sillä on vaikka joku itselläänkin joku jännittävä tilanne ja sitten mulla on myös, niin sitten se tilanne saattaa olla niin kuin vaikeampi, että saattaa mennä vielä virittyneemmäksi ja saattaa vaikka hepuloida tai Mm, meidän koiralla on myös semmoista kosketusherkkyyttä, että se öö, siihen on pitänyt niin kuin yhdessä opetella siihen semmoiseen tavalla yhteistyöhön, että kaikki käsittely ja tämmöinen onnistuu myös sen koiran ehdoilla. Niin, mutta silloin kun mä en vielä tiennyt tosta, eikä kumpikaan meistä kumppanin kanssa tiedetty, niin silloin ainakin tuli semmoisia tilanteita, missä se
koira vaikka kertoo omat rajansa vaikka ärähtämällä tai jotain, ja mä tietysti pelkään sitä, Mm. niin, mutta mä saatan samalla silleen tuntea semmoista, että no kyllä tämä pitää niinku tehdä, vaikka mä tiedän, että ei. Toi on oikeasti, niin kuin mä tiedän, että toi on semmoinen, mikä ehkä monella on jäänyt Mm. jotenkin Niin, tiukasti, että tämä nyt pitää vaan tehdä, niin niin, sitten mä saatan vaikka kokeilla tehdä uudelleen, ja sitten lopulta mä alankin vaikka itkemään, kun vaikka pelkään, ja koirakaan ei tykkää. mm, aivan. Että se Mutta menee nyt niin kuin noita tavallaan, ei, sitten lähtee semmoinen kierre ja niin, toi, kyllähän mun täytyy tämä tehdä, niin se kuulostaa ennemminkin vähän semmoiselta ajatukselta ennemmin kuin siltä niin kuin puhtaalta tunteelta. mm, niin, ja Että koska, siellä on niin kuin semmoinen joku normi, niin, ja mikä on kun tullut. ihmiset on niinku myös sanoneet, että pitää vaan niinku tehdä, että ei voi tälleen. Ja koska mä oon aiemmin niinku, ja pohjimmiltani hevosihminen, ja kyllä mä oon tietysti, meillä on ollut aina myös koiria, toiminut aina koirien kanssa, mutta mä silti luulin tietäväni enemmän, mitä mä oikeasti tiesin ennen kuin meille tuli se koira. Että öö, mä oon oppinut ihan sikana ton kanssa jo nytten, ja tiedän vaikka miten sen kanssa kannattaa tässä hetkessä ainakin. Toki varmasti opin vuosien aikana niin kuin lisää, mutta nyt jo niin kuin tuntuu, että tietoa on paljon enemmän, eikä tuollaisia tilanteita niin paljon tuu, koska mä tiedän, miten sitä kannattaa ja niin kuin pitäisi käsitellä, että silläkin on parempi fiilis ja asiat onnistuu. Mm, Mutta kyllä mä silti pelkään noita tilanteita. niin, ja se on ihan ymmärrettävää. Ja kuulostaa siltä, että tässä on niinku semmoiset tietynlaiset normit, mitkä sä oot saanut siis jo kauan sitten. Mm, Ja sitten ehkä on jotain ihmisiä edelleen elämässä, jotka noudattaa niitä normeja. Ja jep. sitten on toisaalta ne omat tunteet ja sitten sen koiran tunteet. Ja sitten semmoiset asiatkin, jopa niin kuin sä sanoit, tämä kosketusherkkyys siinä Mm, koirassa, että mistä aluksi ei ollut edes tietoinen eikä osannut niin kuin sen takia niin kuin ottaa mm, sitä edes huomioon. Että tässä on vähän niin kuin tämmöisiä tiettyjä niin kuin ristiriitoja, että vähän niin kuin mm, ihan jopa sinussa itsessäsi olisi niin kuin semmoinen joku osa sua, joka sanoo, että kyllä sun täytyy nyt niin kuin tehdä tämä näin. mm. Ja toi on tosi jännä, koska mä en todellakaan ajatellut, että pitäisi käydä tämä sama prosessi koirien kanssa läpi, mitä mä kävin hevosten kanssa jo. Tai niin kuin mä luulin, että mä Mm. oon käynyt jo tämän, että mä tiedän kyllä jo, mutta ei, koska mä luotin kyllä niin kuin lähimpiin enemmän näissä koira-asioissa, koska mun mielestä mun silmin katsottuna he kyllä teki niin kuin oikein. Mutta sitten tuon oman koiran kanssa, kun mä tein niitä samoja, niin mä huomasin, että ei nämä niin kuin toimi, mutta enhän mä tiedä paremmin, että niin kuin, miksei nämä niin kuin toimi. Ja sitten kun mä löysin keinot, mitkä toimii, niin sit siitäkin on saattanut joutua keskustelemaan niiden lähimmäisten kanssa semmoisessa, niin kuin, että he ei ehkä ajattele ihan samalla tavalla. Ja sitten kun se on mulle niin semmoinen tärkeä asia ja semmoinen, että, joka on ollut tosi vaikea ja niin kuin haavoittuva aihe tavallaan, tai mikä se sana on, en mä tiedä, mutta semmoinen, että niin se kokemus on ollut semmoinen Mm. haavoittuvainen. Niin sitten, Haavoittuvainen. niin sit se tuntuu semmoiselle, niin kuin, että mä haluaisin vaan niin kuin huutaa, että miten te, niin kuin, että, että ei voi tehdä niin kuin näin ainakaan tämän koiran kanssa ja ei niin kuin käy. Ja sitten kun tulee niitä haastavia tilanteita, niin jotenkin siinä vaan niin monta eri ajatusta ja tunnetta yhtä Mm. aikaa. Et mikä Jotenkin on ihan oikein, samaa. niin, Mm. mikä on oikein, mikä on väärin, niin kuin ihan sama Niin. kuin Oreon kanssa tietyllä tavalla. Niin. Mm. Tämä on, tota, Tämä on mielenkiintoista, niin kuin sä sanoit, että sä luulit, että sä oot oppinut tän näin jo. Niin. Mutta nämä eläimet on sille, ne tuo meitä näiden samojen asioiden äärelle uudelleen ja uudelleen, ja sitten se on aina Mm. vähän erilaista. Ja onko se erilaista kuin Oreon kanssa? Mit, mitä sä oot, onko oot sä oppinut jotain Oreolta, mikä on nyt tässä tämän koiran kanssa? No kyllä silleen niin kuin ainakin, että öm, on käynyt samanlaisia tavallaan opetuksia läpi. Mhm. Että mä en jotenkin ajatellut, että ne olisi niin samanlaisia, tai että pitäisi käydä just uudelleen. Ja myös se, että miten samanlaisia nämä taas on, nämä eläimet.
niin kuin muhun verrattuna. Esimerkiksi Oreo oli tosi samanlainen kuin mä, ja meillä oli sen kanssa haasteita, mutta myös hyviä puolia. Mutta sitten musta tuntuu, että meidän koirakin on niin kuin, nyt taas aika samanlainen kuin minä. Ja sen tajuaminen tietysti ensin niin kuin oli silleen, no, että oliko tämä nyt sitten huono, että kun mulla on välissä ollut hoitohevonen ja on edelleen, joka on taas erilainen, se on matala-energisempi ja semmoinen rauhallinen, niin sen kanssa onkin sitten itsekseen niin kuin just hyvä olla. Siinä mä en, silleen ei ole väliä, onko ihmisiä, tai ehkä jopa kivempi olla yksin. Niin siitä musta tuntuu ja tulee semmoisia pelkoajatuksia, että onko mä taas asettanut itteni johonkin samanlaiseen semmoiseen myräkkään Mm, jotenkin. aivan. Ja toikin on hyvä kysymys, että miksi näin on käynyt. Että ehkä tässä on nyt kuitenkin tiettyjä asioita, mitä sä taas opit, mitkä on niin kuin tärkeitä Niin. asioita. Jos sä saisit valita, niin valitsisit sä olla rauhallisempi niissä tilanteissa? No ehkä joo, mutta sitten tulee semmoinen realistinen ajatus, että jos mä oisin, niin se tarkoittaisi, että mä olisin muutenkin vähemmän ehkä, ehkä vähemmän voimakkaasti tunteva muutenkin. Mutta mä en haluaisi ehkä olla. Että Mm. joo, haluaisin olla rauhallisempi tai jotenkin semmoinen, mutta mä en halua, että se jotenkin veisi kokonaan mun tunne-elämästä sellaista intensiteettiä pois tai Mm. vähemmäksi. Joo, toi onkin mielenkiintoinen ajatus. Tai siis, että joo, mä ymmärrän, mä saan tuosta kiinni. Niin. Ja kun mä ajattelen näin, että jos ajatellaan, niin kuin, että tunteet on jollain janalla, tiedätkö sä, että ne on kaikki täällä nyt niin Mm. kuin rivissä nämä tunteet, ja täällä on ehkä toisessa päässä sellaisia, mitkä on niin kuin meidän mielestä vähän epämiellyttäviä ja vaikeita, ja sitten täällä toisessa päässä on sellaisia, mitkä on miellyttäviä. Ja se näkyy niin kuin mun mielestä joskus ihmisissä, että kun sä kiellät itseäsi tuntemasta niitä epämiellyttäviä, eli jollain lailla niin kuin teet Mm. sellaisen, sä painat ne piiloon jopa itseltäsi ja et, et kieltäydyt tietyllä tavalla tuntemasta niitä. Mä en tiedä, miten se tehdään, mutta jotkut Mm. ihmiskulma pystyy siihen. Niin sit sä sieltä janaa niin kuin typistät täältä päästä. Mutta siinä käy usein, niin kun sä et voi valita, mitä tunteita sä et tunne, kun sit siinä käy niin, että sä typistät täältäkin päästä ja sit tunne-elämä on tosi Niin. kapea. Mutta siinä sä niin kun kiellät niiden tunteiden olemassaolon, eli sä tietyllä tavalla et niin kun suostu tuntemaan niitä tai et edes niin kun suostu ajattelemaan, että ne on olemassa tai tietyllä peität ne esimerkiksi jollain. Esimerkiksi pelkoa voi peittää aika helposti vaikka aggressiolla tai semmoisella, Mm. että kaikki on ihan hyvin semmoisella ylireippaalla asenteella, mutta jos sä ajattelet niitä tunteita siinä janalla, niin jos sä säätelet niitä tunteita, niin ethän sä silloin niin kuin poista niitä. Niin. Ymmärrätkö sä, mitä mä tarkoitan? Eli sä voit Joo. edelleen pelätä, mutta se pelko on sellaista, että se ei mene niin kuin sinne, tiedätkö, sä, sinne överiksi, niin kuin, että Mm. sun niin kuin, sä poistut sun sietoikkunasta. Jos puhutaan, niin kuin, että me ollaan jossain sietoikkunassa, niin siellä sietoikkunassa me voidaan olla kaikkien tunteiden kanssa sillä lailla, että me kestetään ne tunteet tietyllä tavalla, että Mm. ne ei niin kuin, ihan että sanotaan, että voi ahdistaa, voi jännittää, mutta ei tule esimerkiksi jotain pakoreaktioa tai tule jotain ihan hirveän voimakasta niin kuin paniikkikohtausta. Se on, Mm. niin ne paniikkikohtaukset ja muut, ne on niin kuin sen sietoikkunan ulkopuolella. Niin. Mut siellä sitten kun mennään sen sietoikkunan ulkopuolelle, niin sitten me ei pystytä enää säätelemään. Että se Mm. hermostuttaa sillä lailla vallan, että et, mikä on tietysti ihan hyväkin, koska me tarvitaan sellaisia reaktioita silloin, kun meillä on jotain, me ollaan vaikka kuolemanvaarassa, tiedäksä, että Mm. meidän täytyy oikeasti niin kuin nyt jotenkin toimia, joka voisi niin kuin jotenkin pelastaa meitä tässä hetkessä. Niin, niin, mutta se sietoikkunahan voi olla tosi iso. Eli me Mm. voidaan laajentaa sitä meidän sietoikkunaa. Että sitten jos on hirveän pieni sietoikkuna, niin
niin silloin me mennään helposti sinne paniikkiin. Että tavallaan ne Niin. tunteet helposti menee tietyllä tavalla överiksi, että sitten ei enää pysty sitä ehkä sitä omaa niin kuin käyttäytymistään tai reaktiotaan niin kuin mitenkään hallitsemaan. Mutta sitten Mm, jos me suurennetaan sitä sietoikkunaa, niin sittenhän me niin kuin voidaan tuntea niitä tunteita aika voimakkaastikin, mutta se meidän reaktio ei niin kuin mm. lähde ihan meiltä itseltämme lapasesta. Saako se kiinni tästä? Joo, ja mä oon ajatellut niin kuin just samoja asioita kyllä, ja ehkä just se Mm. oivallus, että sekä mulla että Oreolla ja sitten meidän tuolla koiralla on pieni sietoikkuna. Ja jos vaikka miettii meidän perheen koiraa taas, niin se on hyvin samanlainen kuin mä, mutta sillä on suurempi sietoikkuna. Eli se on niin kuin joustavampi, kun taas mä en ole niin joustava tuommoisissa tunnereaktioasioissa just sen pienen sietoikkunan takia. Mm. Niin sen kanssa taas on niin kuin helppo ja turvallinen olla, mutta koska sitten tällä meidän koiralla ja sitten Oreolla ja mulla oli se, tai on pienempi sietoikkuna, niin me ollaan kaikki silleen tarkkoja niistä rajoista ja ei kovin joustavia siinä, jos ne ylitetään. Niin öö, se on aika vaikea sille ehkä yhdistelmä ollut, Mm. että se reaktio on voimakas kaikilla meillä, jos se niin kuin Kyllä, ylitetään. kyllä. Niin, ja toki niin kuin, mä oon käynyt 3 vuoden terapian, tai melkein 4, niin siellä kyllä on, toki opin niin kuin tosi paljon. Ja sielläkin sanottiin, että harvoin tulee edes näin hyvää niin kuin kehitystä ja tällaista, mutta aina on ollut vaikea toi tunnepuoli, että vaikka mä oon tosi tietoinen niistä, Mm. niin se tiedostaminen ei ole auttanut hirveästi. Tai Mm. järki ei ole oikein auttanut tunteisiin, ja mulle se sanoikin, että turha ei yrittää niin kuin, järjellä ratkaista nämä, tai se, että se on aika mahdotonta. Mutta semmoinen, just semmoinen tunnesäätelypuoli on aina ollut vaikea, vaikka on käynyt missä Mm. terapiassa. Ja, et, joo, toi sietoikkuna kuvaa hyvin sitä, että Mm. pienempi se Niin, sietoikkuna. kyllä. Ja se sietoikkunan laajentaminen on, että se ei niin kuin, mä ymmärrän sen, kun musta sä aika hyvin niin kuin sanotit sitä, että sä pelkäät jotenkin, että sitten kaikki on vähän niin kuin latteeta, että jos sä rupeat säätelemään sun tunteita, Mm. niin et tunnetko sä sitten enää mitään, niin, niin tunnet, tunnet, Mm, mutta se on nimenomaan se sietoikkuna on vähän laajempi, että et se kynnys niin kuin sinne hallitsemattomaan on niin kuin vähän korkeampi, eli se ei tapahdu niin. niin. Mutta no meidän tuo järjellä on niin kuin vaikea, siis tunteita ei voi oikein hallita ylipäätään. Mm, Ei niitä voi vaan niin kuin säädellä. Ja niin. ajatuksia me voidaan kyllä valita tai voidaan ajatusten kanssa vähän neuvotella, että mitä me ajatellaan. Ja sitten toki meidän keho on kuitenkin sellainen, että sitä me voidaan myös ehkä helpommin muuttaa kuin esimerkiksi tunteita. Ja nämä kaikki kolme on kuitenkin yhteydessä toisiinsa. Eli meidän keho on Mm, yhteydessä meidän tunteisiin ja meidän ajatukset on yhteydessä meidän tunteisiin ja meidän ajatukset ja kehokin on yhteydessä toisiinsa. mm, Mutta kyllähän se joskus on vähän semmoinen läpi elämän jatkuva semmoinen prosessi jokaisella ihmisellä säädellä sitä omaa sietoikkunaansa. mm, Ja nuo eläimet on siihen tosi hyviä oppaita, niin. koska ne näyttää sitä niin selvästi. Et kun sä puhuit just tuosta sun hoitohevosesta, jolla on selkeästi ehkä vähän erilainen hermosto ja jolla on sietoikkuna ehkä vähän isompi ja me ollaan vähän rauhallisempi hermosto, niin se pystyy se hoitohevonen ehkä säätelemään sua. Mm, Et kun me voidaan niin kuin säädellä toisiamme, musta sä kerroit hyvän esimerkin siitä, kun sä olit sen Orion kanssa kävelemässä ja sitten sulla oli se puhelin auki sinne kaverille. Joo, se mm, vei sua vähän pois ehkä läsnäolosta, mutta toisaalta se kaverin tuki, se kaveri saattoi olla, niin kuin, vaikka se ollut läsnä edes siinä tilanteessa, niin tavallaan se säätelevä toinen. niin. Että sä musta toimit siinä tilanteessa, että sua jännitti, sä tarvitsit jonkun tukea, niin että sulla on kaveri siinä niin kuin puhelussa mukana koko ajan puhuu, niin se saattoi itse asiassa helpottaa siinä tilanteessa. Ja
se olisi voinut olla se tilanne paljon vielä vaikeampi ilman sitä, Mm, että me tällä lailla me pystytään säätelemään toisiamme. Että toki sitten kun on eläimen ja ihmisellä molemmilla silleen hermosto vähän tiltissä, niin oho, et kun sit kun meillä on ihmisellä ja eläimellä niin kuin molemmilla se hermosto tiltissä, niin sitten se vastuu tavallaan jää meille ihmisille niin niin, siinä tilanteessa, että pystyykö mä nyt säätelemään jotenkin vähän itteeni, jotta tämä eläin voi myös säädellä itseään. mm, Ja tämä on oikeastaan, niin kuin, jos mä ajattelen niin kuin hevosten kanssa, joiden kanssa mä nyt olen tässä kuitenkin kymmeniä vuosia jo tehnyt töitä, niin tämä on ehkä se yksi suurimpia kysymyksiä niin kuin ihmisten ja eläinten välillä, siis ainakin ihmisten ja hevosten välillä, että mm, miten mä voin säädellä itseäni, jotta mä voin auttaa tätä eläintä, tätä hevosta säätelemään itseään. niin, Että se on, että sit kun näitä asioita lähtee silleen vähän syvällisemmin katsomaan, niin joka ikinen ihminen, joka on hevosten kanssa tekemisissä, niin joutuu kyllä katsoa vähän itseään. mm, Että sä et ole ainoa. Jokainen joutuu katsoa itseään vähän, ehkä joku eri näkökulma tai joku eri asia, niin, mikä sieltä tulee pintaan, mutta meillä kaikilla on joku sellainen matka mm, edessä siinä vaiheessa. Toki monet on eläinten kanssa ilman, että ne ajattelee näitä asioita ja yrittää ratkoa niitä sitten jotenkin. Ja niin kuin mm, sä oot puhunut esimerkiksi noista voimakeinoista, mitä tapahtuu hevosmaailmassa, uskon, mm, että sitä tapahtuu paljon siellä sen takia, koska ihmiset ei katso näitä asioita. mm, Et mun mielestä on hienoa, että sä pohdit tätä ja mietit, että no okei, että miten mä niin kuin vaikutan tässä ja minkälainen mä oon ja pitääkö mun olla jotenkin erilainen vai voinko mä edelleen olla minä, mm, mutta jollain lailla kuitenkin säädellä jotain, jotta se minuna oleminen tämän koiran kanssa olisi helpompaa. niin. Ja kyllä siis jos vaikka miettii tuollaisia tilanteita vaikka Oreon kanssa, missä helposti olisi potentiaalia, että se menee sille yli, niin Mm. kyllä jos mä mietin vaikka, niin monesti tuollaisia tilanteita myös oli, missä mä sitten rauhoitin Oreon, että ei ne aina mennyt silleen, että me yhdessä niin kuin Mm. pelästytään. Että kyllä mä olin tottunut siihen, että se reagoi isosti ja monesti oli sellaisia tilanteita, jossa vaikka kävelyllä se säikähtää ihan valtavasti. Kerrankin joku haukkuva koira lähti täysillä juoksesta kohti, niin kyllä se säikähti aika paljon. Niin, niin siinäkin tilanteessa, kun se meni siinä mun ympärillä tosi nopeasti, niin kyllä mä sitten sain sen nopeasti takaisin myös rauhoitettua, koska siinä tilanteessa mä en jostain syystä vaan niin kuin lähtenyt siihen mukaan. Koska mä tiesin, joo, se johtui varmaan siitä, että mä tiesin, että siinä niin kuin, mä heti sain syyn sille, että miksi se reagoi noin. Ja se ei ollut musta niin semmoinen, se oli aidatulla alueella se koira, niin se ei ollut musta semmoinen vaarallinen tilanne, se vaan säikähti, joten munkaan ei tarvinnut niin kuin reagoida suuresti. Mutta sitten kun se on kyse tämmöisestä vaikka kipukohtauksesta, niin siinä on niin paljon enemmän tunteita kuin vaan se niin kuin säikähtäminen, että siinä on kaikkea huolta, semmoinen mikä tässä nyt taas, että onko se tosi kipeä, mitä mun pitää tehdä, ja niin kuin, se ei ole selkeä se tilanne, niin silloin mä Mm. myös reagoin suuresti. Mutta jos se on Mm. selkeä tilanne, niin silloin mä en, vaikka se reaktio olisi suuri. Et ei se Mm. myöskään aina mene silleen. Tosi hyvä oivallus kyllä tuossa, että se ehkä se tilanteen epämääräisyys tai se, että ei tiedä niin kuin mistä tässä kaikessa on kysymys ja mikä on niin kuin se lopputulemakaan, Mm, niin on se, mikä saa sitten, niin tulee niitä kerrostumia niihin tunteisiin, ja niin. tulee useita eri tunteita siihen tilanteeseen. Että, Jep. no miten jos me palataan tuohon koiraan, niin kun sä ajattelet nyt niitä tilanteita sen teen koiran kanssa, että sulla on ollut sellaisia tilanteita, Mm, niin onko nämä ollut vähän samanlaisia sitten, että siinä on ollut jotain semmoista epämääräisyyttä siinä tilanteessa? joo, joo, koska mä aina lähes näissä kaikissa tilanteissa niin kuin ajattelen, onko se kipeä, se varmaan on kipeä, mitä mun pitää tehdä, onko se edes kipeä, teenkö mä jotain väärin, tai niin kuin kaikkea tällaista. Ja toki sitä on tutkittukin, mutta ei ole löytynyt mitään. Niin ruokavalio on auttanut myös paljon, mutta siis niin tämmöinen just epämääräisyys taustalla.
Mm. Joo, ja kuulostaa siltä just nämä kaikki huoliajatukset, että noi varmaan tulee jopa sieltä Oreon ajoilta, niin kuin, Niin. että sulla on kuitenkin jäänyt siitä varmaan vähän sellaista traumaa, Mm. että nyt mulla on taas tämä sairas eläin Niin. tässä näin. Ja kun mä mietin, niin kuin minkälainen ajatuskierre siinä lähtee liikkeelle, mä puhuin just siitä äsken, että miten, että voidaan ajatella niin kuin vähän semmoisena kolmiona sitä, että täällä on niin kuin tunteet täällä yhdessä kulmassa ja täällä on ajatukset ja sitten täällä on sun keho, näin. Mm. Niin sitten kun ajatuskierre lähtee tuolla lailla liikkeelle, niin se alkaa heti vaikuttaa sun kehoon ja sun tunteisiin. Mm. Et lähtee miettimään just, että onko tämä nyt kipeä ja teekö mä nyt oikein tässä ja niin edespäin, niin Mm. edespäin. Ja Jep. semmoinen ajatuskierre vie meitä hirveän usein niin kuin pois siitä käsillä olevasta hetkestä. Mm. Siis vie meitä läsnäolosta pois. Eli läsnäolo on sitä, että me ollaan niin kuin tässä hetkessä meidän kehon ja mielen kanssa yhtä aikaa. Kehohan on aina siis läsnä tietysti tässä Mm. hetkessä, koska me ei voida vielä niin kuin teleportata itseemme Niin. jonnekin muualle, mutta kun meidän mielihän voi lähteä jonnekin muualle, eli se voi lähteä miettimään sitä, että entäs jos tämä on kipeä ja me joudutaan menemään eläinlääkäriin taas ja mitä se tulevaisuus tuo tullessaan. Tai Mm. se voi mennä sinne menneisyyteen, missä sä mietit jotain asiaa, mikä on tapahtunut menneisyydessä, että viimeksi kun me mentiin tästä, niin tapahtui X, Mm. niin silloin sä et ole niin kuin tässä hetkessä läsnä, mikä sitten taas voi vaikeuttaa sitä yhteyttä siihen eläimeen. Mm. Ja sitten kun mä menen just siihen toisten ihmisten näkökulmaan, että noissakin Mm. tilanteissa se itsessään se, että onkohan se kipeä, ei vielä ole niin, vaikka se on tosi huolestuttava ajatus, niin se on kuitenkin semmoinen, jonka voi vaikka silleen periaatteessa ratkaista menemällä eläinlääkäriin, mutta kun se ei ole niin simppeliä, ainakin Oreon kanssa sai monesti taistella eläinlääkärissä, että ne niin kuin suostuu tutkimaan sen niiden oireiden perusteella. Tai että kyllä mä muistan, että joskus vaikka sanottiin, että se vaan testaa. Ja sitten me mentiin pois, kun mä olin varma, että sillä on vatsahaava. Mutta sitten kun menin sinne uudelleen muutaman kuukauden päästä, koska ne oireet paheni, ja sanoin, että nyt niin kuin pakko tutkia, niin se oli tosi paha se vatsahaava, eli se oli ollut siellä pitkään. Ja Mm. kyllä mulla on ollut samanlaisia kokemuksia jo koirien kanssa. Että niin kuin ne, ja kun vaikka lähimmäisetkään ei välttämättä kaikki ota vaikka niin kuin silleen tosissaan, niin siinä on kaikkea sellaista, että jos se on nyt kipeä, niin tässä alkaa hirveä vääntö niin kuin monella eri tasolla, että se on niin kuin silleen rankka prosessi niin kuin kokonaisuutena, kun se ei ole niin semmoista yksinkertaista, että menenpä tästä eläinlääkäriä ja nyt se on kunnossa. Aivan. Eli siihen tulee ihan hirveä sellainen niin kuin skenaario tavallaan siitä Mm. tulevaisuudesta, että miten vaikea tämä elämä nyt sitten onkin, jos näin on. Niin. Ja semmoinen viha niin kuin myös, vaikka sitä kohtaa, että miksi näitä asioita ei oteta tosissaan, niin se viha tulee kaikissa niissä hetkissä niin kuin uudelleen silleen, että miksei näistä asioista silleen vaikka Mm, pennun ylivirittyneisyydestä ja niin kuin, että usein sillä vaan naurataan ja tälleen, kun se pentu on ihan, meillä on ainakin ollut sellaisia tilanteita, missä se oikeasti on tosi väsynyt ja ylivirittynyt ja sitten vaikka jotkut yrittää vielä sitä lisää silleen, öö, kun se on niin söpö, kun se vaikka menee ihan sekaisin, mutta mä en näe sitä yhtään söpöä siinä vaiheessa, kun se on niin kuin ihan jossain. aivan, aivan tiloissa, Niin, koska se ei ole niin kuin ollenkaan tarkoituksellista. niin, Joo, Joo ja tämä kaikki ajattelu vie sua pois siitä hetkestä. mm, No mitä sä ajattelet niin kuin nyt, jos sä mietit niin kuin noita tilanteita, että mikä sun mielestä olisi hyvä hetki tuolle ajattelulle, mitä sulle tulee päälle siinä tilanteessa? Onko se oikea hetki ajatella sitä, että mitäs jos tämä onkin kipeä ja nyt joudutaan menemään eläinlääkäriin ja sitten mä taas joudun tätä selittää jollekin ja niin mm. edespäin. Vai mikä olisi hyvä hetki sille? Kyllä mä toki mietin sitä aika paljon, jos tulee tämmöisiä, että vaikea aika. Et ehkä se on aika lailla koko ajan siinä ainakin taustalla, ja sitten se nousee pintaan tämmöisissä tilanteissa. Mm. Niin kuin, Miltä sä ajattelet, että se tuntuu siitä eläimestä, kun se sulla nousee pintaan tämä? mä veikkaan, että se on aika hämmentynyt ehkä, en tiedä. Mm. Mä oon Minkälainen? miettinyt,
Sano vaan. Niin, olen miettinyt, että toisaalta pystyykö jotenkin aistii sen, että mä niin kuin yritän ymmärtää ja auttaa, mutta sitten jos se tosi paljon eskaloituu, niin sitten toki varmasti molemmat ollaan taas jossain ylivirittyneessä tilassa. Mm, kun se ylivirintyneisyys on usein sitä, että ei tietyllä tavalla ole läsnä siinä hetkessä tai Niin, läsnä omassa kehossaan. Ja nämä ajatuskierteet vie sua siihen samalla lailla kuin se koiranpentu, kun se on ihan hirveässä, se on tosi väsynyt ja sit se on vaan ihan niin kuin semmoinen juoksee vaikka jonkun pallon perästä ja riippuu nyt tietysti rodusta, mutta että se käy ihan semmoisella hepulikierroksella, niin eihän silläkään, sekään ei ole enää kauhean läsnä omassa kehossaan siinä niin. tilanteessa. Eli voisiko ajatella, että kun sä sanoit kyllä, että nämä ajatukset on sulla aika paljonkin, että onko sulla paljon Mm. huoliajattelua sit niin kuin, No eli sä kyllä mä ajattelet oon, näitä muutenkin. niin, kyllä mä oon aina ollut vähän semmoinen jonkin verran neuroottinen. Mutta kyllä mä niinku pohdin näitä paljonkin asioita ja silleen saatan murehtia. No mun mielestä mä en niinku nykyään enää ehkä murehdi niin paljon. Mä vaan niinku, mä en oikeastaan tiedä. Mä oon ehkä enemmän päätynyt siihen tilaan sen kaiken murehdinnan jälkeen, että mä vaan oon jotenkin aika tai no en ole edes passiivinen. Mä en oikein koe niin vahvasti mitään, niin kuin, paitsi tilanteissa. Niin kuin, et Mm. jotenkin mä oon ehkä vähän turtuneessa tilassa tällä hetkellä. Mä ehkä tunnistan, että mä oon silleen kuormittunut monen vuoden seurauksena, mutta en myöskään mitenkään palannut loppuun, vaan silleen vähän jotenkin, että monet on vaikka sanonut, että mä oon jotenkin paljon, mä en enää kerro vaikka asioita samalla tavalla kuin ennen, enkä mä itse tajua sitä, ja on ehkä vähän poissa oleva tai jotenkin. Mutta sitten samalla mä kuitenkin teen paljon asioita elämässä. Vähän semmoinen outo tila ehkä ollut. Mutta selkeästi näissä tilanteissa niin nuo ajatukset paukkaa sit niin kuitenkin Niin, pintaa siinä, niin, tota, mut onko se sun mielestä oikea hetki miettiä niitä? ei, Vai voisiko mutta niitä miettiä joskus muulloin? Koska toi mutta kertoo mulle, että sä et halua päästää niistä ajatuksista irti. niin, se on, koska sitten mä koen, että mä oon saanut vahvisteita siitä, että se on oikea tilanne, vaikka mä tiedän, että se ei ole, mutta mä oon saanut ulkopuolelta vahvisteita, että se on siis samalla niin kuin vahvisteita, tai siis rankaisua tavallaan siitä, että se on väärä niin kuin kokemus tai reaktio, mutta mä oon saanut myös vahvisteita sen puolesta, että jos on tapahtunut vaikka joku oman eläimen kanssa joku tilanne, jonka muut näkee eri tavalla, vaikka jotenkin hauskana, vaikka se eläin on siinä vaikka kärsinyt, ja sitten mä oon siinä tilanteessa vaikka räjähtänyt siitä, että me ollaan aiemminkin keskusteltu siitä, mutta se ei ole vaikka mennyt läpi. Ja sitten siinä tilanteessa niiden tunteiden ansiosta tai seurauksena mä oon niin kuin silleen alkanut vaikka itkeä ja silleen sanonut, että ihan oikeasti tällainen ei tehdä, että tällainen ei saa niin kuin tehdä, että se eläin menee tähän tilaan, niin sitten mä oon saanut vahvistuksen siitä, koska ne on sitten siinä tilanteessa ne muut ihmiset ottanut sen silleen vihdoin tosissaan, kun on nähnyt sen, että mä silleen että ne tunteet jotenkin tulee ulos. Mm. Ja sitten se on tehonnut ja sitten ollaan vaikka kuunneltu niitä eläimen rajoja ja kaikki on mennyt jatkossa paremmin sen Mm. tilanteen kanssa, missä se on aiemmin eskaloitunut. Aivan, aivan. Mä ajattelin lähinnä myös niin kuin sitä eläintä siinä tilanteessa, että Niin, ton mä ymmärrän siis toi, että siis sä laitat rajoja niin kuin muille ihmisille, niin, mutta mä ajattelin sen eläimen kannalta, että onko se paras tilanne sulle miettiä hirveästi sitä huoliajattelua niin kuin niin, siinä tilanteessa, koska se lisää sitä sun ylikierrosta tai sitä sellaista mm, läsnäolemattomuutta, jos sellainen sana on olemassa, niin se jep, vie sua pois siitä yhteydestä siihen eläimeen. jep. Joo, siis mun mielestä ei niin kuin eläimen näkökulmasta ole paras tilanne toi, että Milloin se mulle, olisi, milloin se niin, olisi eläimen näkökulmasta paras tilanne? varmasti sitten, kun se on rauhallisempi ja vaikka nukkumassa. Niin, tai ei edes samassa tilassa välttämättä. Niin, Mm. jep, Et kuitenkin, niin kun, jos sä mietit sitten semmoisia parhaita hetkiä, mitä sulla on niin kuin mm, koiran kanssa, niin minkälaisia ne on?
no nykyään noita huonompia hetkiä on aika vähän, että on silleen noita ns. Parhaimpia tullut paljonkin, koska on just pitänyt niistä rajoistakin. Niin no ainakin sellaista, missä niin kun voidaan tämmöiset käsittelytilanteet ja muut ihan ilman ongelmaa hoitaa ja huomaa, että vaikka koira osoittaa kiintymystä tai huomaa, että se vaikka nukkuu enemmän, kun mä oon pitänyt kiinni just niistä rajoista. Öö, ja että semmoiset epämääräiset käytökset on vähentynyt, vaikka tämmöinen ylimääräinen hepulointi ja muu tämmöinen. Mä sanoisin, että silloin kun se voi hyvin mun silmissä, niin kuin silloin mä arvioin, että se nyt ehkä voi hyvin tai paremmin ainakin, niin sitten ne on niitä parhaimpia hetkiä, koska ehkä Mm, se huoli on kuitenkin aika vaikea. niin, eli sä peilaat siihen paljon, että silloin kun sulla on niin kuin sellainen rauhallinen mieli sen suhteen, että tämä koira voi nyt hyvin, Niin. niin sit säkin voit olla paremmin Mm. Ja kyllä mä läsnä ja oon, voida niin, hyvin. jep. Ja olin niin kuin Orionkin kanssa just tollaista, että olin tosi tarkka sitten, kun mä löysin, mitkä ne asiat on, mitkä toimii, niin mä olin kyllä tosi tarkka siitä, että miten sen kanssa toimitaan, vaikka se kuka tahansa sen kanssa olisikaan ollut, niin ehkä se koirankin kanssa näkyy, että on Mm. silleen tarkka, mutta mun mielestä se on kyllä toiminut tosi hyvin, koska kaikki semmoinen, niin kuin, ne hankalat jutut on huomattavasti niin kuin vähentynyt tai jopa poistunut, niin, niin. Mä en nyt muista, mikä tässä oli se alkuajatus tai pointti, mutta Niin, mä ajattelen, niin kuin, että ehkä tästä niin mä kuulen sen, ja se tuli aikaisemminkin esille se, että se on, että silloin kun sä tiedät, että niin, sulla on niin kuin aika tarkat, että sulla on tietyt tarkat toimintatavat, tai jopa siis vaikka tulisi arvaamaton tilanne, mm, mutta se vaikuttaa, sä saat heti niin kuin jotenkin selville sen, että minkälainen tämä tilanne on. Niin kuin sä sanoit siitä mm, koirasta, joka oli aidan takana, että jos se koira olisi ollut vapaana, niin, tilanne olisi ollut ehkä toinen. jep, Et silloin kun on helpompi niin kuin nähdä, että mitkä ne askeleet on, niin, mm, niin silloin on myös helpompi olla niiden tunteiden kanssa. Ja sitten kun se menee vähän epämääräisemmäksi se tilanne ja mm, epävarmemmaksi, niin silloin tulee sitten niin kuin tosi monta ajatusta, mutta jep, myös tunnetta yhtä aikaa siihen tilanteeseen. Eli jep, se on vaikea sietää sitä niin, tilannetta, joka on niin kuin, ettei oikein tiedä. Ja nyt tuon koiran kanssa se vaikuttaa siltä, että siihen vielä tulee niin kuin paljon enemmän vielä muiden ihmisten mm, niin kuin vaikutusta ja ympäristön vaikutusta ja niin edespäin. Että siihen tulee niin kuin monia sellaisia, mitä sä et ehkä pysty ihan täysin hallitsemaan tietenkään, jep, mitä muut ihmiset käyttäytyy. niin, jep. Ja semmoinen niin kuin ylipäätään, että ehkä siinä on paljon semmoisia ennaltaehkäiseviä toimintoja, ja ne toimii mulla paremmin, koska mä pärjään ennaltaehkäisevien asioiden kanssa paremmin kuin sitten semmoisen sietoikkunan niin kuin just suurentaminen. Se on mulle vaikeampaa, että on helpompaa, että se tilanne ei edes mene sinne Mm, tosi semmoiseen tai semmoiseen tosi vaikeeseen, niin sitten se tuo mulle sellaista varmuutta. mm. Tietyllä tavalla tuo ennakointikin voi olla sitä semmoista sietoikkunan venyttämistä, että Niin. jos sä niin kuin valmistat itseäsi vaikeisiin tilanteisiin, että sä tiedät, että okei, nyt mennään vaikka johonkin semmoiseen tapahtumaan, missä on paljon ihmisiä tämän koiran Mm, kanssa, niin mä tiedän, että se tulee olemaan vaikea niin kuin sekä koiralle että mulle, niin mä mm, valmistelen ne kaikki, jotta me kestetään se tilanne sen sijaan, että vaan menisi sinne silleen takki auki, niin. jolloin se sitten voi niin kuin Jep. räjähtää käsiin niin kuin Niin, ehkä, itsellä. jep, Niin. jep. Koska ehkä silleen on monesti ollut silleen, että toiset ihmiset on vaikka, ei kaikki, mutta jotkut on ehkä halunnut enemmän, tai heille on saattanut olla helpompaa se itse tilanteessa toimiminen tai jotenkin, niin sitten, mutta kun mä oon halunnut ennaltaehkäistä sitä tilannetta, niin sitten mä asetan niitä rajoja, joka saattaa hämmentää ihmisiä, koska heille voi olla ihan luonnollista toimia siinä tilanteessakin, mutta mulle se ei ole enää yhtään niin kuin helppoa, ja sitten tulee niin kuin, paljon vaikeampia tunteita, ylilyöntejä ja kaikkea, niin öö, Mm. mikäköhän pointti tässäkin nyt oli?
No voinko mä sanoa tähän väliin jotain? Joo. Se, musta se on viisautta tietää siis nuo omat rajansa. Ja Niin. myös tietää sen eläimen rajat, että sä Mm. tiedät, että mä en niin kuin, että nämä on niin kuin ne askeleet, mitä mun pitää ottaa, että mä voin olla tässä tilanteessa ok. Ja Mm. myös mitkä on ne askeleet, jotka pitää ottaa, että se eläin tuntee olevansa ok. Niin. Niin se kertoo siitä, että sä tunnet itsesi ja sä tunnet niin kuin ton eläimen ja silloin sä otat niin kuin ne asiat huomioon. Mm. Että se voi tuntua joistain toisista ihmisistä ehkä vaikealta tai he ei ehkä ymmärrä, että minkä takia tuommoista asiaa pitää niin kuin miettiä. Niin. Mutta tämä on kuitenkin siis sinun elämäsi ja sä tunnet itsesi ja tiedät, että missä mennään. Et ehkä se, ja tämä voi aiheuttaa ihmisissä, joskus kun me laitetaan rajoja, niin ne ihmiset, joille se on vaikeaa, niin on yleensä niitä, jotka on hyötynyt siitä, että meillä ei ole rajoja. Niin. Että ei se voi tuntua vaikealta jollekin toiselle ihmiselle, mutta jokainen on kuitenkin vastuussa omista tunteistaan. Mm. Jep. Että et sun täytyy niinku pystyä suojelemaan itseäsi ja sun omia eläimiäsi niinku niissä tilanteissa ja tehdä niin kuin se itsestä tuntuu parhaimmalta. Mm. Sehän ei kuitenkaan ikinä sataprosenttisesti estä, etteikö tulisi jotain yllätyksiä tai tulisi jotain Mm. ylilyöntejä. Mutta sitähän tämä on, että se on semmoista tietystä oppimista, että sitten huomaa, niin kuin sä sanoit, että nyt jo menee paljon paremmin, koska on pystynyt niin kuin reflektoimaan jälkeenpäin ja olla ihan silleen, että Mm. okei, toi ei ehkä ollut viisasta tai tuossa tilanteessa mun olisi pitänyt toimia toisella tavalla. Ja Mm. sitähän se oppiminen sitten on ja silloin sitä kautta pystyy sit säätämään sitä niin kuin jatkossa. Niin. Sen sijaan jää liikaa siihen kiinni, että vitsi mä en nyt niin kuin osannut tota asiaa tehdä, vaan ennemminkin Mm. sitten yrittää oppia siitä. Jep. Ja kyllä se niin kuin selkeästi Oreon kanssa opit aika paljonkin asioita. Mm. Et vaikka siellä oli ihan hirvittävän vaikeita tilanteita ja sellaisia tilanteita, että no aina voi miettiä, että no jos tässä olisi ollut joku toinen ihminen ja olisiko se sitten ollut erilainen. No olisi varmaan ollut, mutta sitten Mm. se olisi ollut sille ihmiselle sitten vähän erilainen oppitunti sitten se tilanne. Niin. Mutta sä oot saanut näitä oppitunteja. Mm. Jos mä kysyn vielä sellaisen, että onko sulla jotain työkaluja, jonka avulla sä säätelet tai pyrit sä säätelemään ollenkaan sun tunnetilaa. Että sit jos sä huomaat, että vitsi mua nyt vähän jännittää tämä tilanne, niin annaksa sen vaan olla sen jännityksen vai yritätkö sä jollain taas, onko sulla jotain, millä sä ajattelet, että millä mä saisin tätä jännitystä vaikka vähän laskettua? On mulla niinku erilaisia ja esimerkiksi sun hengityskurssin keinoja ja niitä osittain myös on terapiassa oppinut, mutta se on Mm. hyvä, että niitä sillä uudelleen, koska mulle nuo hengitysjutut on ollut aina vaikeita, että musta enemmän tuntuu, että mun syke nousee ja Mm. mä en ole ikinä saanut tehtyä niitä harjoituksia kyllä silleen, miten ne tavallaan sanotaan, että ne pitäisi, mutta mä oon kuitenkin löytänyt semmoisen, että miten mä vaikka saan rauhoitettua itseäni vähän hengitystä tai hengitysharjoitusten avulla. Ja Mm. sitten ehkä tämmöiset niinku, joskus mä vaan annan sen tunteen niinku olla, että mä oon silleen, että no nyt mua jännittää ja se tilanne usein tämmöisissä hetkissä on semmoinen tilanne, mikä ei ehkä keskimäärin ole mitenkään outo, että siinä saattaa olla vaikka joku oma muisto tai joku tämmöinen taustalla. Niin sit mä vaan oon silleen, että no, että ihan sama vaikka mä tekisin tätä täristen tai silleen, että mä vaan niin teen tämän, että et, mutta enemmän silleen myötätuntoisella ajatuksella Mm. kuin silleen, että nyt on pakko saada tehty tämä. Ei silleen vaan silleen, että ei se haittaa, vaikka mä tekisin tämän silleen peloissani. Tai että ei se eläin myöskään mene tästä rikki, jos mä teen tämän peloissani, tai se huomaa, että mua pelottaa. Öö, eniten mä käytän ehkä noita, mutta mulla vaikuttaa myös tosi paljon se, että miten kuormittunut mä oon sitten muuten. Että, että jos mulla on paljon kuormitusta muutenkin, niin sitten se
säätely siinä tosi vaikeassa hetkessä on kyllä vaikeaa tai joskus mahdotonta. Niin. Joo. Se säätely on tärkeää, että se alkaisi tapahtua siinä sietoikkunassa. Et toki sitten kun menee niin kuin se reaktio niin pitkälle, että sun hermosto on jo sympaattinen hermosto ottaa vallan, niin sitten ei kyllä pysty enää säätelemään. Mm. Ja toit hyvän pointin esille tuosta hengitysharjoituksista, että monesti jos meillä on vähän sellaista niin kuin ylihengittämistä ja ylivireystilaa, niin no hengitysharjoitukset voi itse asiassa niin jopa lisätä ahdistusta, jos niitä Mhm. yrittää niin kuin väkisin tehdä. Että pitää niin kuin löytää se oma tapansa Niin. niitä, mikä on, eikä sen tarvitse edes olla itse asiassa mikä hengitysharjoitus, että pelkästään se, että huomaa, että hengittää, niin riittää. Koska sitten Mm. sä tulet kuitenkin, niin kuin niiden tarkoitus on kuitenkin, no rauhoittaa sun hermostoa, joo, mutta siis tuoda sua läsnä olevaksi, että sitähän pystyy tekemään vaikka jollain muullakin keinolla, vaikka ihan Mm. kuuntelemalla vaikka ääniä tai koskemalla hevosta tai eläinkoiraa ja sen turkkia ja tuntemalla sen pehmeyden tai niin kuin tuntoaistin avulla tai jonkun muun avulla. Niin. Et mutta hyviä keinoja ja hyvä siis harjoitella, että nuo hengitysharjoituksetkin on sitten sellaisia, että mä aina sanon ihmisille, että on ihan viisasta harjoitella sitä silloin, kun on rauhallinen. Mm. Koska sit jos se on ainoa kerta, kun sä ajattelet sitä sun hengitystä on silloin, kun sä oot ihan paniikissa, niin sit siinä on tosi vaikea lähteä harjoittelemaan Mm. sitä Niin on. hengittämistä. Eli että et, et jos harjoittelee niin kuin rauhallisissa oloissa, ottaa jonkun sellaisen hetken sille, niin sit siitä tulee niin kuin enemmän semmoinen Mm. automaatio sit itselle siinä vaiheessa. Nukkumisessa mä oon ainakin ihan silleen hyötynyt tosta. Mm, Se on silleen jopa ihme, koska on ollut tosi vaikea unettomuus niin kuin silleen koko elämän, niin se on oikeasti välillä auttanut mm, paremmin kuin jotkut lääkkeet vaikka. Ja mm, sitten vaikka kisasuorituksissa, niin on auttanut noi hengitysharjoitteet ihan sikana. Ja sitten semmoinen positiivisten mielikuvien ajattelu, että mä kuvittelen, että se tilanne menee hyvin, niin se on auttanut ihan sikana. Mutta ehkä toikin on semmoinen ennaltaehkäisevä. mm, Niin, ehkä siinä itse semmoisessa todella vaikeassa tilanteessa, niin mulla ei ole vielä niin paljon toimivia säätelykeinoja. Toki mä tiedän monista ja on kokeillut, mutta niin, en ole vielä löytänyt semmoisia tosi toimivia tai sitten mä luovutan liian nopeasti. Niin, ja siis jokaisen pitää löytää ne omansa. Toikin oli tosi hyvä toi, että sä ajattelet semmoisia positiivisia mielikuvia. Toi auttaa mun mielestä sitä eläintä tosi paljon, Mm. koska eläimet kommunikoi eri lailla kuin me ihmiset, ei sanoin, niin ehkä ennemmin kuvin, niin just se, että ajattelee, että miten haluaisi, niin kuin, että tämä tilanne ratkeisi, niin Mm. se on tosi hyvä. Ja silloin sä mainitsit tuossa aikaisemmin myös sen myötätunnon, mikä on kyllä tosi tärkeä, että siitä ei ole kyllä hirveästi hyötyä, jos alkaa niin kuin itseänsä syyttelemään näissä tilanteissa. Niin. Mikä on välillä tosi vaikeaa, koska helposti sit tulee semmoista arvottamista, että no ei mun pitäisi nyt tässä niin kuin nyt jännittää tai miksi mä nyt näin. Tai ehkä se on Mm. osittain sitä muiden ihmisten ääntä, mitä sä kuulet omassa päässäsi, että sulle on joskus sanottu, että nyt sä oot kyllä taas ihan liikaa ja niin edespäin. Mm. Niin nämä tämmöiset, niin siitä ei ole sille hirveästi hyötyä näissä tilanteissa. Että Mm. et sitten ne, ne taas aiheuttaa lisää niitä kerrostumia niihin tunteisiin. Mm. Niin kuin Jep. että siitä sulla ei ole enää sitä pelon tunnetta vaan siihen päälle tulee kaikki se riittämättömyyden tunne ja arvottomuuden tunne ja huoli ja mitä kaikkea siihen nyt voisitko kerrostua. Ja sittenhän se on ihan Mm. hirveä vyyhti, että sitten se tuntuukin ihan semmoiselta, että meinaa räjähtää siihen paikkaan, kun on niin paljon niin kuin niitä tunteita, erilaisia Niinpä. tunteita. Jep. Mm, Ja se on ainakin auttanut mulla myös paljon, että mä oon aina ollut sellainen, joka sanottaa kyllä heti tunteet, mutta mä sanotan ne vielä ehkä vähän dramaattisemmin, mitä ne ois. Ei aina, mutta mä enemmän teen kyllä todellakin noin kuin silleen niin kuin vähättelevällä tavalla, mitä taas sit myös tehdään paljon, ainakin mä oon huomannut.
mutta Mm. se auttaa mua niin kuin tosi paljon, koska se tavallaan mä luon sillä semmoista, että tämä on niin kuin ok, tai silleen tavallaan ehkä yritän myös tavallaan huutaa siinä, että tämä on ok, että kukaan ei saa sanoa, että tämä ei olisi ok. Toki vaikuttaa varmasti, että sit aina se ei ole ollut noin, että olen ehkä oppinut, että näin pitää tehdä, niin kuitenkin puolustella omia tunnereaktioita. Mutta se on helpompi silleen, että jos vaikka pelottaa, niin mä sanon, että mä oikeasti pelottaa ihan sikana, mä en tiedä pystynkö mä tähän ja niin kuin, että mä en niin kuin, kestä, mua oikeasti pelottaa niin paljon ja sitten myös näytän sen, mutta sitten kun mä teen sen asian, niin sitten se tunne ei olekaan enää oikein siinä läsnä. Et, Mm. et jostain syystä toi on aika paljon auttanut mua. Joo, toi sanottaminen on kyllä semmoinen, mun mielestä se vähentää niin kuin tunteita usein niin kuin varmaan 50%. Sen, että Mm, ylipäätään, kun ja siinä sanottamisessa on no se, että se purkaa sitä tunnetta, mutta sitten siinä on kyllä se, että sit niin kuin englanniksi sanotaan mun mielestä hienosti, että you own your feeling, eli sit sä niin kuin omistat tavallaan sen tunteen. Niin se on niin, mun mielestä sille eläimelle paljon helpompi siinä tilanteessa, että sä oot vaan niin kuin, että nyt mua oikeasti pelottaa ihan hirveästi sen sijaan, mm, että sä yrittäisit jotenkin, että no ei pelota ollenkaan, tai jo niin, vähän jännittää, mutta kun se ei ole se totuus, että sä jep, oot niin kuin aidosti, rehellisesti, niin kuin, että hei nyt oikeasti, nyt pelottaa niin paljon, että mä en mm, enää kestä kohta, niin mm, se on, niin kuin, se on paljon tärkeämpää, ja usein se on yksi niitä ensimmäisiä neuvoja, mitä mä sanon ihmisille, joilla on esimerkiksi pelkoa, niin mä sanon aina, että puhukaa siitä vaan ääneen, että kelle vaan kuka kuuntelee, ja hevonen kyllä kuuntelee aina, tai koira, mm, että voi sanottaa niitä asioita itsensä takia, mutta myös ihan sen koko tilanteen ja sen yhteyden takia, mikä siinä sitten niinku on sen eläimen kanssa, koska mä koen, että se lisää sitä yhteyttä. Et eihän eläimet, niinku ei ne tunteet pelota niitä eläimiä. Niin kuin mm, samalla lailla kuin meitä ihmisiä voi pelottaa muiden ihmisten tunteet. jep, Eihän eläimille se on vaan informaatiota, niin, tai ei vaan se on informaatiota, että okei, nyt toi tyyppi pelkää. Et toki mm, niin sitten tietysti eläimen kanssa eihän se eläin tiedä, mitä sä pelkäät. niin, Että sehän voi olla, että se eläin pelkää sitä haukkuvaa koiraa ja sä pelkäät, että nyt me jäädään auton alle, koska me ollaan täällä mm, keskellä tietä. Että ne on kaksi eri pelkoa, mutta se tunne on se sama niin kuin mm, tunne. Ja se eläin tunnistaa sen ja toki eläin varmaan sitä ajattelee, että no joo, että meidän kannattaa pelätä tuota koiraa, kun toikin pelkää sitä koiraa. Että se ei niin, pysty ehkä sitten niinku miettimään sitä asiaa, että nyt me pelätään tässä eri asioita, vaan se, jep, vaan se, se tunne tarttuu. Ja sehän tässä niinku sit pohjimmaisena on niinku ehkä se, mikä meissä aiheuttaa pelkoa paljon niinku noiden eläinten kanssa, kun me ollaan ja tunnetaan suuria tunteita, on se, että tunteet tarttuu. mm, Niin, mutta se pätee kyllä muihinkin tunteisiin kuin vaan esimerkiksi pelkoon tai niin, ahdistukseen tai jännitykseen, että sitten kun meillä on hyvä fiilis, niin sekin voi tarttua. mm. No, mitä sä nyt ajattelet, me ollaan puhuttu tässä aika pitkään tästä aiheesta, niin mikä sulla on nyt jäänyt päällimmäisenä tässä mieleen? No ainakin se havainto siitä, että tarviin sellaista varmuutta, että se epävarmuus on mulla ehkä semmoinen, joka pienentää kaikkea sietoikkunaa ja muuta, että sitten se on ihan huomattavasti suurempi, jos siinä tilanteessa on tietoa enemmän, eikä niin paljon epävarmuutta. Että toi on varmaan kyllä ainakin, mikä nyt päällimmäisenä tulee mieleen. Hmm, joo, ja se kertoo siitä, että on hyvä valmistautua asioihin. Mm, Ehkä miettiäkin vähän toimintasuunnitelmia, että jos tapahtuu X, niin mitä mä sitten teen. Että on joku niin kuin suunnitelmakin, vaan toki aina ei voi pysyä suunnitelmassa, että sit joutuu olemaan valitettavasti vähän joustava, mutta kuitenkin, että on niin, niin kuin, et niin, ja pitää niistä rajoista kiinni, niin kuin sä ootkin lähtenyt pitämään, mm, huolimatta siitä, mitä muut ihmiset sanoo. niin. Ja tonkin kyllä vasta on niin kuin Oreon kanssa oppinut. En mä todellakaan mitään rajoja ole ennen asettanut minkään kanssa. Mutta sitten Mm, nykyään olla omien eläinten kanssa sille aika niin kuin hyvin kyllä. ja se on kyllä se on tärkeä asia oppia, että monilla ihmisillä menee vuosikymmeniä oppia se, että
tai joskus Mm, ei opi ikinä, että että omat rajat on tosi tärkeitä ja sitten voi myös asettaa rajoja siis niin, että suojelee sitä eläintä. niin. Että hei, että nyt tälle koiralle on hei tämä tarpeeksi, tai että nyt tämä koira Mm, nukkuu ja me ei kosketa sitä enää, tai mikä se sitten onkaan. Niin kuin, että eläimenkin suojelemiseksi voi ja saa asettaa rajoja, ja sitten toki niin kuin mm, itsensä, mikä on niin kuin itselle ok ja ei ole niin. ok. Jep. Hmm. Hei, kiitos tästä, Jessica. Tämä oli Kiitos. taas hyvä keskustelu sun kanssa. Niin oli.